Hyvää iltapäivää, arvoisat kutsuvieraat, ja tervetuloa seuraamaan näitä Euroopan neuvoston jälkilöylyjä webinaarina. Kysymyksessä on juhannuksen Eurooppa-neuvosto, joka pidettiin torstaina ja perjantaina Brysselissä, ja nyt meillä on tilaisuus sitten heti maanantaina käydä läpi kokouksen tunnelmia ja päätöksiä. Ja me odotellaan vielä alivaltiosihteeri Jari Luodon liittymistä tähän webinaariin, joten nyt näyttäisi, että hän on ainakin odotustilassa, joten kysyisin, että onko meillä Jari Luoto jo linjoilla. Voisimme aloittaa ohjelman. Jari on nyt linjoilla ja hänellä pitäisi olla mikrofonit ja kamerat käytössä. Hyvä. Eli vielä kerran tervetuloa kaikki tähän Eurooppa-neuvoston jälkilöylytilaisuuteen, ja sen suuremmitta puhetta siirrytään nyt ensimmäiseksi avaussanoihin, jotka tuo tähän tilaisuuteen eurooppalainen Suomi ry:n puheenjohtaja Ville Kaunisto. Hän on myös kansanedustajille ja kaikille teille tuttu. Mutta Villen avaussanat tulevat videotervehdyksen muodossa, koska hän on juuri lähdössä työmatkalle ja ei pystynyt enää olemaan tässä livenä mukana. Hyvät ystävät, tervetuloa Ulkopoliittisen instituutin ja eurooppalaisen Suomen järjestämään perinteiseen Eurooppa-neuvoston jälkilöylyihin. Kuten kaikki tiedämme, niin viime vuodet ovat olleet haasteellisia ensin koronan myötä ja sitten Venäjän järkyttävän hyökkäyssodan takia. Näiden seurauksena Euroopan turvallisuus- ja talousnäkymät ovat heikentyneet, inflaatio kasvaa ja kansalaisten elinkustannukset nousevat. Eurooppa ja EU ovat siis monien haasteiden keskellä. Meidän pitää löytää ratkaisuja niin sodan, demokratian tilan ja oikeusvaltion kehityksen kuin heikkenevän talouden sekä kilpailukyvyn suhteen. Haasteet ovat pitkälti sidoksissa toisiinsa. Nämä kehitykset tulevat todennäköisesti myös kasvattamaan tyytymättömyyttä ja antaa kasvutilaa populismille. Ja sisäiset riidat kasvavat, eikä näihin meillä ole yhtään varaa. Yhtenäinen EU on meidän kaikkien etu. Venäjän hyökkäyssota perustui osittain virhearvioon länsimaiden hajanaisuudesta. Venäjän johto oletti, että länsimaat eivät löytäisi toisiaan ja vastaukset sotaan jäisivät ponnettomiksi. Toisin kävi. Länsi oli yhtenäinen niin EUn sisällä kuin Atlantin yli. Tosin samalla pitää muistaa, että tämä niin sanottu länsi on vain 1/3 maailman ihmisistä. Tästä huolimatta tai juuri sen vuoksi meidän yhtenäisyyden tulee jatkua, sillä EU pystyy auttamaan Ukrainaa ja samalla itseään parhaiten yhteneväisellä linjalla, sallien entistä mittavamman aseavun ja tuntuvammat pakotteet. Merkittävä yhtenäisyyden ja solidaarisuuden osoitus oli Ukrainan pääsy viralliseksi EU-jäsenehdokkaaksi. Tie laajentuvaan Euroopan unioniin on kuitenkin pitkä. Hyvät ystävät, EU-kansalaisten parempi tulevaisuus tarkoittaa vallitseviin haasteisiin vastaamista. Meidän täytyy ennakoivasti valmistautua esimerkiksi Venäjän sotatoimien aiheuttaman ruokapulan vaikutuksiin niin Euroopassa kuin Lähi-idässä ja Afrikassa, jotka kärsivät tilanteesta valtavasti yhdessä ilmastokriisin kanssa. Ilmastokriisi ja ilmastotavoitteet täytyy myös ottaa huomioon Euroopassa, kun etsimme vastauksia talouden haasteisiin. Eurooppa ei saa jäädä myöskään rannalle, kun markkinoille luodaan uusia pelisääntöjä esimerkiksi tekoälyn ja muun teknologian suhteen. On meidän kaikkien etu, että EU pystyy kilpailemaan markkinoilla yhdessä yhdysvaltalaisten ja Kiinan kanssa. Teknologiakilpailun globaali voittaja voi olla suuri arvojen asettaja ja koko maailmassa ja siten maailman johtava suunnanvalitsija tulevaisuudessa. Euroopan unioni on pyrkinyt perinteisesti vaikuttamaan muuhun maailman kaupankäynnin ja sääntöperäisen yhteistyön kautta sekä standardien asettajana. Maailman polarisoituminen on kiihtynyt ja erilaiset arvopohjat jakavat meitä.
Meidän ei tule missään nimessä luopua omista arvoistamme, mutta jatkossa meidän tulee työskentelemään paremmin myös toisin ajattelevien kanssa voidaksemme vastata globaaleihin ongelmiin. Tämä tasapainoilu tulevaisuuden eteen vaatii rohkeutta ja yhtenäisyyttä. Samalla joudumme toteamaan, että kun toivoimme vievämme arvojamme maailmalle, me olemmekin joutuneet tilanteeseen, jossa joudumme puolustamaan niitä ihan omien EU-rajojen sisällä. Haasteita siis riittää. Ja voittaja on harvoin se, joka jää lähtötelineisiin odottamaan ratkaisuja. Proaktiivinen Eurooppa lähteekin sen kansalaisista. Siksi on niin hyvä, että te kaikki olette täällä tänään. Kiitos. Näin siis kansanedustaja Ville Kaunisto, joka on myös Eurooppalainen Suomi ry:n puheenjohtaja. Kiitokset näistä videotervehdyksen muodossa toimituista avaussanoista. Ja nyt meidän onkin sitten aika siirtyä ohjelmassa eteenpäin ja oikeastaan voimme mennä suoraan alivaltiosihteeri Jari Luodon alustukseen. Kiitos kovasti, että olette kiireisestä aikataulustanne huolimatta päässeet tähän tilaisuuteen mukaan kertomaan meille tämän joidenkin arvioiden mukaan historiallisen Eurooppa-neuvoston kokouksen tunnelmista ja myös sitten päätöksistä. Yleisölle vielä muistuttaisin jo tässä vaiheessa siitä, että teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä ja kommentteja tämän keskustelupalstatoiminnan kautta, joten sinne voi jo tässä alustusten aikana kirjata sitten kysymyksiä tai näkemyksiä, joihin haluaisitte, että osallistujat, esiintyjät vastaavat. Mutta tämän pidemmittä puhetta antaisin nyt puheenvuoron alivaltiosihteeri Luodolle. Olkaa hyvä. Voi hyvin sanoa, että tätä Eurooppa-neuvostoa niin kuin muutamaa aikaisempaakin niin hallitsi käytännössä tämä Euroopassa käytävä sota. Käytännössä kaikilla asioilla oli joko suora tai välillinen yhteys Ukrainassa käytävään sotaan ja sen välittömiin vaikutuksiin. Ja voi sanoa, että paljolti tästä sodasta johtuen tämä Eurooppa-neuvosto oli myöskin hyvin paljon geopolitiikalla tai geostrategialla kyllästetty. Erityisen selvästi tämä geopolitiikka varmasti näkyy tässä EU-laajentumiskysymyksen käsittelyssä. Sanoisin, että sodan vaikutus ei kuitenkaan rajoitu pelkästään asialistaan. Kyllä Eurooppa-neuvostoa edelleen sävytti se pyrkimys EUn yhtenäisyyteen, mikä saatiin aikaan tuon Venäjän hyökkäyksen jälkeen välittömästi järjestetyssä Eurooppa-neuvostossa. On laajalti jaettu, lähes yksimielisesti jaettu ymmärrys siitä, että sota vaatii yhtenäistä linjaa Venäjän edessä ja yhteisiä ponnisteluja Ukrainan tukemiseksi ja myös sitten varautumista tuleviin vaikeuksiin, koska niitä on väistämättä tässä tulevina kuukausina luvassa. Näistä taloustilanne on varmasti tärkein, samoin kuin sitten se, miten Eurooppa kestää tämän sodan mahdollisen, jopa todennäköisen pitkittymisen. Kokouksesta odotettiin kuitenkin etukäteen ehkä vaikeampaa kuin mitä se lopulta oli. Tämä koskee ennen kaikkea laajentumista, jossa jäsenvaltioiden näkemykset on olleet hajallaan jo vuosia. Tämä hajannus onnistuttiin itse asiassa aika hyvin kuromaan umpeen tuolla kokouksessa. Aloittaa kuitenkin muutamalla sanalla tuosta Ukrainan tukemisesta. Ja tuossa edellisessä toukokuun lopulla järjestetyssä ylimääräisessä Eurooppa-neuvostossa sovittiin siitä, että EU osallistuu Ukrainan makrotaloudelliseen avustamiseen ja päätettiin 9 miljardin euron makrotaloustuen antamisesta Ukrainalle EUn osana tästä kansainvälisestä kontribuutiosta, josta Yhdysvallat kantaa hyvin suuren osan. Komissio ei ole vielä saanut valmiiksi tätä koskevaa esitystä. On käyty keskustelua siitä, miten erään jäsenvaltion muuta kautta maksava huomattava makrotalousapu otetaan tässä EU-paketissa huomioon.
ja tämän vuoksi päätelmissä viitattiin tämän päätöksen vauhdittamiseen. Tämä tuki on tietysti erittäin tärkeä, koska sodasta johtuen Ukraina ei pysty huolehtimaan välttämättömistä taloudellisista velvoitteistaan. Ja se keskustelu, jota tämän ympärillä käydään, on tietenkin sen varmistaminen, että Ukrainassa talouden toimeliaisuus näissä sodan oloissakin saataisiin jollain tavoin käyntiin. Ja tämä tietysti ennen kaikkea liittyy viljan vientiin Ukrainasta, johon on viimeisten viikkojen aikana onnistuttu löytämään joitakin ratkaisuja, mutta ne ovat edelleen sellaisia, että ne eivät ikään kuin volyymiltaan ole riittäviä. Ukrainassa olevaa viljaa ei saada yhtäältä varastoista pois odottamaan tulevan satokauden sinne sijoittamista, ja toisaalta sitä ei saada maailmanmarkkinoille lähelläkään sitä määrää kuin mikä merikuljetuksella olisi mahdollista. Ja niin kuin tiedetään, tässä ollaan tässä pattitilanteessa, jossa Ukraina ei halua poistaa miinoja näiltä merireiteiltä Venäjän merihyökkäyksen pelossa, ja näin muodoin myöskään sitten turvallista mahdollisuutta laivauksiin ei ole avautunut. Eurooppa-neuvostossa oltiin yksimielisiä siitä, että tätä materiaalista, humanitaarista ja aseellista tukea Ukrainalle on jatkettava. Varmaan pian neuvostossa tullaan päättämään jälleen kerran Euroopan rauhanrahaston lisärahoittamisesta, josta käytännössä sitten korvataan jäsenvaltiollista aseellista apua, mitä tällä hetkellä toimitetaan. Monet maat, mukaan lukien Suomi, ovat jatkaneet asetoimituksia Ukrainalle, ja voi kertoa, että tuolla kokouksen marginaaleissa niin pääministeri käydessään puhelinkeskustelun Ukrainan presidentti Zelenskin kanssa pystyy ilmoittamaan jälleen uudesta Suomen aseapupaketista. Pakotteista ei tällä kertaa käyty keskustelua. Takana oli juuri vaivoin kokoon saatu merkittävä 6. pakotepaketti, jossa tätä öljyn tuontia Venäjältä rajoitetaan. Ja kuten päivän uutisista olette ehkä huomanneet, niin parhaillaan G7-maat keskustelevat hintakaton asettamisesta venäläiselle öljylle. Kun tästä jos tästä saadaan tarpeeksi laaja kansainvälinen yhteisymmärrys, niin tällä pystytään reagoimaan nopeammin Venäjän saamiin öljytuloihin kuin tällä sinänsä merkittävällä öljyntuontikielolla, joka astuu sitten asteittain voimaan tämän vuoden loppuun mennessä EU-maiden osalta, joka kyllä sitten karsii Puolan ja Saksan vapaaehtoisten sitoumusten myötä niin jopa 90% tuosta Venäjän öljynviennistä. Poliittisesti, symbolisesti tärkein asia Ukrainalle varmasti tässä Eurooppa-neuvostossa oli tuo EUn päätös hyväksyä Ukrainalle hakijamaa-asema. Ukrainan toive tällaista eurooppalaista perspektiivistä näkymästä EU-jäsenyyteen on ollut olemassa jo hyvin pitkään, mutta uudistusten hitaus ja poliittiset takaiskut tällä pyrkimyksellä itse Ukrainassa ovat hidastaneet tätä etenemistä. Nyt sitten tämä Venäjän hyökkäyssota muutti tilanteen tältä osin aika täydellisesti. EU-jäsenmaiden keskuudessa yleistyy näkemys, jonka mukaan nyt olisi mahdollisuus tehdä sekä geopoliittisesti tärkeä päätös kädenojennus Ukrainan suuntaan, että sitten tukea Ukrainaa, vähentää ehkä riskiä tulevasta sodasta ja vauhdittaa sitten myöskin samalla tarvittavia uudistuksia. Tämän osalta on usko siihen, että Ukrainassa tehdään isompaakin irtiottoa vanhasta ja näin ollen mahdollisuus reformien niin kuin todelliseen läpiviemiseen olisi aikaisempaa suurempi. Yksi lisäkysymys, joka tähän liittyy, on sitten tämä jo pinnan alla kupleva kysymys Ukrainan jälleenrakentamisesta siinä vaiheessa, kun konflikti on ohi, ja siitä, että EU haluaa ottaa tässä johtoroolin. Toki mahdollistaa niin leveämmät kansainväliset hartiat, mutta myöskin sen vuoksi, että voitaisiin tällä jälleenrakennuksella sitten tukea Ukrainan jäsenyystietä, suunnata ponnistelut nimenomaan niin, että ne hyödyttäisivät myöskin tätä jäsenyystien siloittamista. No, hakijamaa-status on tietenkin vasta ensimmäinen askel hyvin pitkällä polulla, ja siellä on vastassa paljon sellaista, jota sotaa käyvä maa ei tietenkään realistisesti ottaen voi edes vielä toteuttaa.
mutta ennen kaikkea kysymys oli tästä politiikasta, symboliikasta, geopolitiikasta, Ukrainan tukemisesta myöskin tällä tavoin. Myöhemmässä vaiheessa komissio sitten antaa oman arvionsa siitä, milloin jäsenyysneuvottelut voitaisiin käytännössä aloittaa. Ukrainan vanavedessä Moldova ja Georgia ovat jättäneet jäsenyyshakemukset. Moldova osalta komission arvio oli myönteinen ja tätä myöskin Suomi tuki. Georgian osalta joudutaan vielä odottamaan tiettyjen edellytysten ehtojen täyttymistä ennen kuin he voivat tämän hakijamaan aseman sitten saada. Kun oli jo jonkin aikaa ennen kokousta selvää, että Ukrainalle tämä hakijamaa-asema tullaan myöntämään, kasvoivat paineet sitten myöskin Länsi-Balkanin maiden osalta. Niin kuin tiedetään, tässä ollaan oltu monella tavalla jumissa. Ennen kaikkea on hietanut kysymys siitä, milloin päästäisiin aloittamaan neuvottelut Pohjois-Makedonian ja Albanian kanssa. Tässä viime vaiheessa kantona kaskessa on ollut Bulgaria, joka on asettanut omia bulgarialaiseen vähemmistöön, bulgarian kielen käyttöön liittyviä ehtoja tuolle Pohjois-Makedonian liittymisneuvottelujen käynnistymiselle. Nyt sitten Eurooppa-neuvoston alla Bulgaria ja Pohjois-Makedonia olivat Ranskan puheenjohtajana tekemän välitysesityksen myötä sitten lähentyneet huomattavasti, mutta viimeinen epävarmuus, joka sitten johti siihen, että päätöstä ei tuolla Eurooppa-neuvostossa voitu aivan lopullisesti siunata, oli sitten se, että Bulgarian hallitus kaatui epäluottamuslauseäänestyksessä tiistaina, ja sen jälkeen oli sitten epävarmaa, miten tämän Pohjois-Makedonian ja Bulgarian välisen sopimuksen, Ranskan kätilöimän sopimuksen kohtalo tuolla parlamentissa loppujen lopuksi tulee ratkeamaan. Kaikeksi onneksi pääoppositiopuolue KERP sitten asettui tuolla parlamentissa tätä järjestelyä tukemaan, ja näin ollen on tällä hetkellä täytyy uskoa siitä, että Pohjois-Makedonia ja Albania sitten tämän ohella pääsevät nuo neuvottelunsa vihdoin aloittamaan. Juuri tuon Eurooppa-neuvoston alla, eli käytännössä samana aamupäivänä järjestettiin myöskin EU- ja Länsi-Balkanin johtajien tapaaminen, jossa käsiteltiin aika monella tapaa sitä, miten yhteistyötä Länsi-Balkanin alueen maiden kanssa voidaan tiivistää. Totta kai tämä laajentumiskysymys siellä kupli hyvin voimakkaasti sekä pinnan alla että puheissa. Voi sanoa, että tämä alue on niin kuin kauniisti ilmaistuna monihaasteinen, mutta EU:ssa on ehkä sitten myös osin tämän sodan myötä vauhdittunut se näkemys, että geopoliittisesti olisi vahingollista, jos me jättäisimme Länsi-Balkanin maat sitten Venäjän, Kiinan, Turkin vaikutusyritysten armoille, emmekä integroisi sitten taloudellisesti näitä näin keskeisellä maantieteellisellä sijainnilla olevia maita Euroopan unioniin. Siellä on monia kansallisuusongelmia, monia taloudellisia ongelmia, poliittisia vaikeuksia, jotka on tässä selätettävä, mutta tämän juuri päättyneen kokouksen myötä otettiin kuitenkin aika merkittäviä askelia tässäkin suhteessa eteenpäin. Meidän pääministerimme teki tuossa maanantaina tiistaina vierailun Montenegroon, Pohjois-Makedoniaan, Albaniaan ja sitten myöskin EU-jäsen Kroatiaan, jossa me pystyimme alleviivaamaan Suomen johdonmukaista linjaa laajentumispolitiikassa. Me olemme aina olleet sitä mieltä, että unioni tulee olla avoin jäsenyysehdot täyttäville maille, ja tätä sanomaa oli siellä helppo edustaa samalla, kun meillä oli tarkoituksena huolehtia siitä, että näissä NATO-jäsenmaissa Suomen hakemus Naton jäsenmaaksi saa sitten tarvittavaa poliittista ymmärrystä, ja kyllä tämä oli se yksiselitteinen viesti, joka tuolta matkalta myöskin näiltä mailta saatiin. Mukaan lukien Kroatiasta, jonka presidentin lausunnot ovat tässä herättäneet jonkin verran aikaisempaa huomiota. Tämän laajentumiskysymyksen ohella Eurooppa-neuvostossa keskusteltiin tästä laajempi Eurooppa-aloitteesta, joita ovat pitäneet esillä sekä Ranskan presidentti Emmanuel Macron että Eurooppa-neuvoston puheenjohtaja Charles Michel.
Keskustelu tästä itse asiassa oli paljon tiiviimpi, helpompi kuin mitä tältäkin osin etukäteen ajateltiin, ehkä johtuen juuri siitä, että Ranska oli selvästi lanseerannut tämän oman aloitteensa ikään kuin vastapallona tälle Ukrainan jäsenyysperspektiiville, ja sen jälkeen kun Pariisissa oltiin tultu johtopäätökseen, että on parempi tämä hakijamaa-asema Ukrainalle myöntää, niin tavallaan osa tästä logiikasta, jolla tämä laajempi Euroopan aloite oli lanseerattu, niin putosi pois. Ei kuitenkaan tietysti kokonaan, ja mekin annoimme tukea sille periaatteelle, että tulee selvittää niitä mahdollisuuksia, mitä EUlla tulisi olla suhteiden tiivistämiseksi hyvin monella tapaa EUn ulkopuolisiin valtioihin Euroopassa. Tästä aloitteesta kaivataan kuitenkin tavallaan vielä konkreettisempaa keskustelua. Tämä oli jonkinnäköinen lähetekeskustelu tässä vaiheessa, ja sitten jää nähtäväksi, minkälainen aloite tästä muodostuu, kuinka muodollinen rakenne ja ennen kaikkea miten se kiinnostaa niitä kumppaneita, joita me haluaisimme tällä tavoitteet. Tässä puhutaan kuitenkin hyvin erilaisista jäsenvaltioista, jotka osaltaan niistä, jotka ovat tämän pitkän jäsenyystien alussa, mutta ovat kuitenkin hakeutumassa jäseneksi. Puhutaan Norjan, Sveitsin, Iso-Britannian kaltaista toimijoista, ja tietenkin iso kysymys myöskin se, miten Turkki sitten kiinnostuisi tällaisesta foorumista. Tämä keskustelu tulee siis jatkumaan. Ehkä viimeisenä kysymyksenä se, joka varmasti tulee hallitsemaan sitten tulevia Eurooppa-neuvostoja hyvin paljon, eli talouskysymykset. Tämä on pienemmissä ryhmissä käydyissä keskusteluissa. Tässä voi viitata niihin puolueryhmittymien kokouksiin, joita pidettiin tuolla Eurooppa-neuvoston alla, tai vaikka Pohjoismaat, Baltia ja Irlanti pääministerien kokoukseen, niin kyllä talous- ja ruokakriisin uhka oli se, joka näitä keskusteluja hallitsi, ja tällä tavoin tulee varmasti kesän myötä ja syksyn koittaessa niin hallitsemaan myöskin sitten EU-agendaa. Niin kuin tiedetään, inflaatio jyllää tällä hetkellä erittäin korkeissa lukemissa. Se on jossain Baltian maissa 20% luokkaa, meillä siellä 7, useimmat muut jäsenvaltiot asettuvat jollekin tälle välille. Korot ovat nousussa, kun rahoituslaitokset ovat ennakoineet jo EKP:n tulevaa korkopolitiikkaa. Ja kun katsotaan, kuinka paljon arsenaalia EKP on tähän mennessä jo käyttänyt Euroopan talouden pönkittämiseen pandemian oloissa, niin on selvää, että tästä tulee erittäin vaikeasti ja taiten hoidettava asia sekä mitä tulee jäsenvaltioiden politiikkaan että sitten EKP:n harjoittamaan politiikkaan tulevina kuukausina. Ja kun tähän lisätään todellakin energian korkeana pysyttelevät hinnat ja sitten tämä potentiaalinen ruokakriisi kaikkine vaikutuksineen Euroopan lähialueilla, niin on selvää, että tästä saadaan hyvin vaikeita kysymyksiä tuonne päättäjien pöytään ratkottavaksi. Oikeastaan työllisyystilanne on ainoita valopilkkuja tällä hetkellä. Se on useimmissa Euroopan maissa säilynyt erittäin hyvänä tällä pandemian jälkeisen niin kuin talouspyrähdyksen myötä, ja itse asiassa työvoimapula on se, joka hankaloittaa tällä hetkellä talouden kehitystä monessa maassa. Mutta taantumariski on siis olemassa, ja tämä on se kaikkein suurin musta pilvi, joka tällä hetkellä on taivaalla. Kuittaa hyvin lyhyesti viimeisen asian, eli Euroopan tulevaisuuskonferenssin. Siitä käytiin erittäin lyhyt keskustelu, ehkä johtuen siitäkin, että Euroopan parlamentti, joka tässä on kaikkein konkreettisimmalla tavalla tuonut esille vaatimuksiansa perussopimusten tarkistamisesta, niin ei kuitenkaan ole muodollisesti tätä vielä tehnyt, vaan on pyytänyt omaa institutionaalista valiokuntaansa valmistelemaan näitä kysymyksiä ensi syksyksi. Yleisesti ottaen, kun katsoo, että mitä eväitä sieltä EP:n mielestä tulevaisuuskonferenssista löytyy, niin kyllähän ne ovat sellaisia, jotka ennen kaikkea merkitsisivät Euroopan parlamentin vallan merkittävää kasvattamista, ja voi arvioida, että jäsenvaltioilla
ei ole näidenkään esitysten valossa niin kovin suurta ruokahalua tällaisen uudistuskeskustelun käymiseen, saatikka sitten perussopimusten avaamiseen. Sen sijaan sieltä löytyy tietysti paljon sellaisia eväitä, joita me voisimme halutessamme nyt jo hyödyntää, mukaan lukien sitten tämä paljon puhuttu määräenemmistöpäätöksenteon laajentaminen. Tämä alustuksena ja mielellään osallistun keskusteluun. Kiitoksia. Kiitoksia Jari Luoto tästä kattavasta alustuksesta, kokouksen pääpäätöksistä ja tunnelmista. Se pidi mielenkiintoisena myös sitä, että tämä geopoliittinen Euroopan unioni on nyt vahvistunut aika vahvasti ja unioni on ottanut myös ehkä sillä kentällä kaikkein vahvimmat työkalunsa käyttöön ja se on juuri tuo laajentumispolitiikka. Myös integraatiohistorian valossa siihen on liitetty geopoliittisia ajureita myös aiemmin. Moniin näistä alustuksessa mainituista asioista voidaan palata. Myös tuo talouspoliittinen keskustelu on mielenkiintoinen ja tulevaisuuskonferenssi ja mahdollisesti perussopimusten avaaminen. Mutta nyt antaisin puheenvuoron meidän kommentaattoreille. Meillä on 2 erinomaista kommentaattoria kommentoimassa sekä kokousta että myös sitten Luodon alustusta. Heta Hassinen on seurannut useita Euroopan neuvoston kokouksia Brysselissä STT:n kirjeenvaihtajana. Tervetuloa. Ja Tyynä Karjalainen on ulkopoliittisen instituutin tutkija ja hyvin läheisesti seurannut myös sitten Ukrainan tilannetta, mutta myöskin sitten EUn vastinetta Venäjän hyökkäyssotaan sekä sitten EU-laajentumiskeskustelua. Tervetuloa myös Tyynä Karjalainen. Mutta ensiksi puheenvuoro Heta Hassiselle, olkaa hyvä. Kiitos paljon ja kiva osallistua tähän jälkilöylytilaisuuteen ja kiitos Jarille vielä erittäin kattavasta alustuksesta. Olen tosiaan STT:n Brysselin kirjeenvaihtajana ollut viimeiset 2,5 vuotta ja terveiset täältä sateenraikkaasta Brysselistä vaan kaikille linjoilla oleville. Jari tuossa kävikin läpi aika hyvin nämä huippukokouksen annin ja on samaa mieltä siitä, että merkittävimmäksi ja ehkä siksi historiallisimmaksi päätökseksi niin jää tämä Ukrainan ja Moldovan ehdokasstatuksen myöntäminen, ja sitähän osattiin odottaa jo ennen huippukokouksen alkua. Ja kuten tuossa tuli esiin, niin huippukokous sujui varsin joutuisasti, eli ehkä alkuun odotettiin, että olisi ollut hankalampiakin keskusteluja, mutta loppujen lopuksi asioista saatiin yhteisymmärrys melko nopeasti, eikä valvottu yötä myöten siellä Justus Lipsiuksen käytävillä. Näin toimittajan näkökulmasta niin huippukokouksissa on palattu sellaiseen pandemiaa edeltäneeseen normaaliin, eli media pääsee jälleen sinne paikan päälle runsaslukuisesti seuraamaan näitä EU-maiden johtajien tapaamisia. Ja tällä kertaa mukana on toki paljon kollegoja myös Länsi-Balkanin maista ja näistä hakijamaista, että mielenkiintoisia keskusteluja pääsi käymään siellä muiden kollegojen kanssa. Ehkä niistä tunnelmista, mikä siellä toimittajien kesken ja kokouspaikalla oli, niin kyllä siinä ilmassa oli turhautumista selkeästi näiden Länsi-Balkanin maiden suunnalta. Eli he ovat pitkään odottaneet EUlta toimia ja EU-laajentumispolitiikka on ollut hieman tahmeaa ja nytkään ei ihan sitä konkreettista lupausta saatu tästä Pohjois-Makedonia-Albania tilanteen etenemisestä, vaikka Bulgarian parlamentti saikin sitten perjantaina äänestettyä siitä, että voitaisiin edetä, mutta nyt odotellaan, että tuleeko tästä oikeasti se ratkaisu päästä eteenpäin vielä. Toki Albanialla ja Pohjois-Makedonialla, vaikka neuvottelut päästäisiin käynnistämään tosiasiassa, niin siinähän on sitten vielä pitkä neuvottelutaival edessä, eli saadaan odottaa vuosia varmaan ennen kuin EUlla on oikeita uusia jäseniä. Ja toinen sitten juuri tämä Ukrainalle annetun ehdokasstatuksen tilanne, että sehän on poliittisesti merkittävä päätös, mutta siinäkin arvaillaan, että onko kyse vuosista vai vuosikymmenistä ennen kuin Ukraina saattaisi olla sellaisessa pisteessä, että uudistuksia on tehty tarpeeksi ja voidaan oikeasti puhua siitä, että Ukraina liittyisi EU-hun. Ja toki sitten kun puhutaan EU-laajentumisesta, niin sitten päästään myös vähän siihen sellaisen filosofisempaan kysymykseen ehkä siitä, että mikä sitten EU-rooli tulee jatkossa olemaan, millaisilla säännöillä EUta pitäisi kehittää ja pitääkö niitä perussopimuksia avata, pitääkö lisätä esimerkiksi määräenemmistöpäätösten tekemistä, jos EU nyt laajentuu tuonne itäänpäin, niin pitäisikö luopua tietyissä asioissa sitä yksimielisyyspäätöksistä. Ja tätä me mediankin kesken
siellä vähän pohdittiin, ja tämä nousi esimerkiksi pääministeri Marinin tiedotustilaisuudessa. Kollega kysyi tästä, että onko EU rakenteidensa puolesta valmis siihen, että laajennutaan, ja Marin ainakin siinä vaiheessa kommentoi, että Suomen kanta on se, että kyllä, että EU pystyy tästä laajentumaan. Toki sitten niin kuin EUn kehittymisen kannalta niin tämä ajatus tästä Wider Europe tai laajemmasta eurooppalaisesta yhteistyöstä, Macronin tai tästä ehdottomasta eurooppalainen poliittinen yhteisöajatuksesta, niin on erittäin kiinnostavaa nähdä, että mihin suuntaan siinä keskustelussa mennään nyt sitten lähikuukausina tai lähivuosina. Macronhan itse omassa tiedotustilaisuudessaan tuon von der Leyen ja Michelin kanssa, niin Macron selitti, että ehkä tässä ajatuksena olisi se, että eurooppalaiset maat, vaikka he eivät asuisi samassa talossa, niin voitaisiin olla samalla kadulla, eli tässä tulisi niin kuin joku tällainen toisenlainen, jos EU on se talo, niin sitten Macron nyt haluaisi tämän kadun sinne, niin katsotaan, miten tämä konkretisoituu ja mitä oikeasti sitten sieltä voitaisiin siellä kadun varrella tehdä yhdessä naapureina. Mutta ainakin toimittajan näkökulmasta niin harmillista siinä on se, että se on edelleen kovin epäkonkreettista ja vaikea ehkä ottaa kiinni sitä ajatuksesta, mikä siellä loppujen lopuksi sitten takana on ja millaisia vaikutuksia sillä voisi olla. Ja ehkä sitten kolmantena pointtina kyllä nostaisin tämän talouskeskustelun, mitä käytiin silloin juhannusaattona. Toki siinä ei ratkaisuja varmaan ollut odotettavissakaan ja ei mitään konkreettista sinänsä päätöstä tehty, mutta onhan tämä tilanne todella niin kuin huolestuttava, eli inflaatio jyllää todella korkealla tasolla, kuten Jari tuossa äsken sitä avasi, ja sitten tilanteesta tekee hankalaan se, että inflaation puuttumisen keinot on vähän vähissä, että kuten Suomenkin puolelta tässä on tuotu esiin, niin jos tehdään pikaisia ratkaisuja vähän liian hätäisesti, niin voidaan olla sitten ojasta allikkoon tilanteessa, eli hätäisillä toimilla voidaan vain pahentaa tilannetta ja ehkä kaivataan nyt sitä sellaista malttia EU-maalta ja sitä yhteistä koordinointia, mutta totta kai se yhteisten ratkaisujen hakeminen on monesti hidasta, ja jos me ollaan ajatumassa tilanteeseen, missä kansalaisten ostovoima kärsii yhä enemmän, niin sehän näkyy sitten kärsimättömyytenä ja tyytymättömyytenä jokaisessa EU-maassa, ja silloin kullekin niin kansallisille päättäjille tulee vähän kiire jotenkin helpottaa sitä kansalaisten tilannetta, niin tässä on kyllä sellainen testi edessä, että pystytäänkö pitämään siitä maltista kiinni ja ehkä keksimään jonkunlaista yhteistä ratkaisua, vai meneekö tämä siihen, että kukin sooloilee suuntaansa. Ja inflaation takana on tietysti tämä energian hinta ja energian saatavuuskysymykset. Nyt kun Venäjän fossiilienergiasta ollaan päätetty luopua mahdollisimman pian, niin mitä lähemmäs syksyä ja talven lämmityskautta mennään, niin sitä painavammaksi tämäkin kysymys vielä nousee, että saa nähdä, miten sitten alkusyksystä, niin tilanne näyttää, miten kaasuvarastot ovat täynnä ja tullaanko sitten seuraavasta talvesta pärjäämään niin hyvin. Energiastahan keskusteltiin hyvin tiiviisti jo niin kuin viime vuoden syksyllä ennen tätä Ukrainan tilanteen kärjistymistä, eli se energiakeskustelu menee kyllä pitkälle, se on monelle EU-maalle todella niin kuin hankala ja kiperä kysymys. Sitten huippukokouksen tuolla kokouspaikalla niin kuiskittiin myös siitä, että olisiko tarvetta tavata vielä heinäkuussa, eli olisiko tällainen niin kuin ylimääräinen EU-huippukokous syytä kutsua koolle nyt tässä kesän aikana vielä, mutta ymmärrykseni mukaan niin tämä toive ei ole nyt saanut vastakaikua sitten siinä määrin vahvasti, että sellaista olisi tulossa, mutta eteläisimmillä EU-mailla niin oli tällaisia toiveita, että voisi olla ehkä paikallaan keskustella taloudesta, energiasta, näistä vaikeista kysymyksistä vielä lisää, mutta saattaa olla, että se jää sitten sinne syksymmälle tai katsotaan sitten viimeistään varmaan lokakuun huippukokouksessa. Mä voisin pitää tämän ehkä oman osuuteni tämän verran tiiviinä, totta kai mieluusti vastaan kysymyksiin, jos niitä sitten minun suuntaan tulee, mutta siitä tyynelle. Kiitos. Kiitos paljon Heta. Se oli tasan 7 minuuttia. Kiitos paljon näistä hyvinkin mielenkiintoisista näkemyksistä ja tuo kuiskittu heinäkuun ylimääräinen Eurooppa-neuvosto toki nousi ainakin minun Twitter-feedissä myös esiin, ja siitä on varmasti kiva kuulla myös sitten alivaltiosihteeri Luodolta, kuinka tämä prosessi mahdollisesti eteni ja millä perusteella sitten päätettiin pitäytyä pitämästä ylimääräisiä kokouksia tällä hetkellä, ainakin tällä näkymällä. Mutta nyt on vuoro Tyynä Karjalaisella, ole hyvä. Kiitos.
Kiitos ja kiitos edellisille puhujille. Tästä on hyvä jatkaa. Otan ehkä itse vähän askeleen takaisinpäin tai taaksepäin näistä akuuteimmista tapahtumista. Tässähän nyt ja keskityn ehkä ennen kaikkea nyt Ukraina ja EU-suhteeseen, mutta mikä tietysti sitten on hyvä näkökulma myös Georgian ja Moldovan tilanteeseen. Nämä 3 hakijamaatahan siirtyvät nyt EUn naapuruuspolitiikan ja itäisen kumppanuuden piiristä ja assosiaatiosopimusten ensisijaisuudesta tämän laajentumispolitiikan sateenvarjon alle, mikä ei tietenkään ole pieni käänne EU-politiikasta siitä näkökulmasta, että nämä assosiaatiosopimus ja naapuruuspolitiikka luotiin nimenomaan vaihtoehdoiksi eikä välivaiheiksi kohti EU-jäsenyyttä ja EUn laajentumista. Sitten toisaalta 2014 alkaen jo Ukrainan ja EUn välillä on kuitenkin käytännössä edistetty lähentymistä talouden ja politiikan eri alueilla, käytännössä edistetty EU-jäsenyyttä kuitenkaan tätä perspektiiviä lupaamatta. Nämä uudistukset ovat edenneet melko hitaasti Ukrainassa, erityisesti korruptio, demokraattisten instituutioiden vakaus, talouskehitys, vähemmistöjen asema esimerkiksi ovat aiheuttaneet huolta ja tulevat varmasti sitä tekemään jatkossakin, ei vähiten sitten tämän sodan aiheuttamien lisähaasteiden takia. Nyt kun sitten kandidaatti- tai ehdokasstatuksen saamisen jälkeen tätä liittymisprosessia aletaan edistää, niin tämä sodan aiheuttama epävarmuus tulee entisestään haittaamaan talouskehitystä. Korruptio tulee häiritsemään näiden Ukraina saavien avustusten tehokasta hyödyntämistä ja toisaalta se ylipäätään kaoottinen tila, joka Ukrainassa sodan takia ja sodan jälkeen tulee vallitsemaan, on varmasti haaste ja este uudistusten tiellä. Jo 2015 alkaneen Itä-Ukrainan konfliktin jälkeen on kuitenkin ukrainalaiset osapuolet ovat esittäneet tämän jatkuvan sotatilan tai konfliktitilan esteeksi reformeille. Ja siitä sitten asiantuntijat ovat käyneet keskustelua, että onko se tosiasiallinen este vai tekosyy, mutta se tässä tulee varmasti jatkumaan myös tämän Venäjän hyökkäyssodan jälkeen. Kuten alivartiosihteeri Luoto nosti esiin, niin tässä on nyt kuitenkin tästä eteenpäin hyvä tilaisuus kelkan kääntämiseksi Ukrainan sisäisen kehityksen kannalta. Aiempi tutkimus on aika yksimielinen siitä, että tämä assosiaatiosopimus tai naapuruuspolitiikka eivät ole tarjonneet riittävää kannustetta EU-vaatimille reformeille näissä naapuruston maissa, kun sitten sen sijaan tämä kandidaattistatus tarjoaa todellisen kultaisen porkkanan sitten maiden demokratiakehitykselle ja perustuslaillisuuden lisäämiseksi. Sitten taas puolestaan, kun se jäsenyys jossain vaiheessa mahdollisesti saavutetaan, niin sen jälkeen se kannustin taas katoaa. Eli tässä mielessä Ukrainan kannalta käsillä on nyt todella merkittävät vuodet tästä eteenpäin sisäisen kehityksen kannalta. Toisaalta kyse on tietysti myös geopoliittisesta turvasta Ukrainalle Venäjän naapurina, koska Ukrainan ja EUn suhde selkeentyy. Ja tämä geopoliittinen konteksti on kyllä mielestäni myös se, missä tätä EUn nopeaa byrokraattista prosessia kannattaa tulkita, eli se, että kuinka nopeasti kandidaattistatus saatiin myönnettyä Ukrainalle ja Moldovalle, on nimenomaan vastaus tähän geopoliittiseen tilanteeseen ja Venäjän aggressioon. Ja tämä sama geopoliittinen tilanne sitten taas toisaalta voi aiheuttaa erilaisia reaktioita tästä eteenpäin, kun sodan hajauttavat vaikutukset mahdollisesti EU:ssa kasvavat yhtenäisyyden sijaan ja sitten voidaan nähdä, että se geopoliittinen tilanne, joka ruokki yhtenäisyyttä ja vauhditti tätä prosessia, voi alkaa sitten puolestaan hidastaa sitä EU-maiden yhtenäisiä päätöksiä. Neuvostossahan tullaan tarvitsemaan sitten tämän jäsenyysprosessin aikana useaan otteeseen ja Länsi-Balkanin esimerkit, jotka tässä jo nostettiin esiin, eivät tietenkään ennusta hyvää. Ja näen erittäin tärkeänä sen, että Ukrainassa keskitytään tästä eteenpäin ei vain teknisten kriteerien täyttämiseen, vaan rakentaviin kahdenvälisiin toimiviin suhteisiin kaikkiin EU-maihin, jotta sitten poliittisia esteitä tälle jäsenyydelle ei rakennu. Ehkä sitten viimeisenä vielä muutama sana tuosta
Macroninkin ehdottomasta poliittisesta yhteistyöstä tai laajemmasta Euroopasta. Ehkä itse näen kiinnostavimpana tässä ei niinkään vaihtoehtoisen yhteisön Euroopan unionille, joka ehkä nyt tämän kandidaattistatuksen myöntämisen jälkeen jotenkin vaikuttaa takaperoiselta askeleelta, vaan enemmänkin tämän jäsenyysaspektin vaiheistamisen niin, että se EU-jäsenyys ei tästä eteenpäin olisi mustavalkoinen jäsen tai ei-kysymys, vaan että voitaisiin harkita tämmöistä jäsenyysprosessin pilkkomista palasiin niin, että edistyksestä tietyillä politiikka-alueilla voitaisiin sitten tarjota vastineeksi jotain integraation palasia. Tätä useat asiantuntijat ovat ehdottaneet ja sitä on harkittu ja esitetty myös Länsi-Balkanin maiden kohdalla kannustimeksi niin, että esimerkiksi jollain semmoisella politiikka-alueella, jossa reformit etenevät, voitaisiin tarjota vaikkapa tarkkailijarooli tai mahdollisesti puhujarooli myös sitä aluetta koskevissa päätöksentekoelimissä, kuitenkin se suojellen niitä kaikista sensitiivisimpiä politiikka-alueita ja päätöksentekorakenteita sellaisten jäsenmaiden osallistumiselta, jotka eivät siihen vielä ole valmiita. Tämä tietenkin samaan aikaan kannustaisi näitä hakijamaita reformeihin ja toisaalta sitten ottaisi huomioon niitä sensitiivisyyksiä ja huolia, joita jäsenmailla laajenemiseen liittyy. EU on kuitenkin ottanut aika merkittäviä askelia nyt tämän sodan jälkeen. Tämä luodon esiin nostava rauhanrahaston käyttäminen Ukrainan tukemiseksi kovan turvallisuuden alueella on käänne EU-politiikassa, joka on keskittynyt poliittisen taloudellisen lähentymiseen ja siviiliturvallisuussektorin reformiin Ukrainassa tähän asti. Nyt sitten tuetaan myös puolustuksessa, mikä on merkittävä käänne. Sitten tämä assosiaatiotriolle ja jäsenyysperspektiivin avaaminen voisi olla mahdollista, että sitten tästä edettäisiin myös tämmöisen geopoliittisempaan tai pragmaattisempaan lähestymistapaan kohti myös laajentumista. Luulen, että lopetan myös oman osuuteni tässä ja osallistun mielelläni keskusteluun. Kiitos. Kiitoksia Tyynä Karjalainen paljon näistä näkemyksistä ja laajentumispolitiikan analysoinnista. Olen Tyynän kanssa keskusteltu myös täällä ulkopoliittisen instituutin käytävillä joskus siitä näkymästä, että missä määrin EU on ottanut huomioon nyt näiden uusien jäsenkandidaattien ja myös sitten Georgian turvallisuuspoliittisen tilanteen. Laajentumispolitiikan yksi iso haaste on tietenkin se, että jos sitä laajentumisprosessia ei pystytä viemään loppuun asti, vaan esimerkiksi Venäjä voi sitten vaikuttaa tähän sotilaallista voimaa käyttämällä, eli tämä kovan turvallisuuden tavallaan tuominen myös laajentumispolitiikan ytimeen on varmasti yksi keskustelusta, joita tullaan sitten tässä seuraavan laajentumiskierroksen yhteydessä käymään. Mut kiitoksia näistä kommenteista ja nyt meillä on sitten mahdollisuus siirtyä yleisökysymys- ja kommentointiosuuteen. Meillä on yksi kysymys tullut jo tuolta chatin kautta ja siinä voitte toki niitä lisääkin vielä laittaa, mutta olen luvannut antaa myös sitten puheenvuoron Pertti Salolaiselle, joka on pyytänyt sitä ja tämä myös sitten siitä syystä, että hän on Pertti Salolainen on tietenkin tunnettu suomalainen poliitikko, mutta hän on myös yksi keskeinen Suomen laajentumiseen ja EU-jäsenyyteen liittyvän politiikan arkkitehti, eli olkaa hyvä Pertti Salolainen, teillä on nyt mahdollisuus lyhyen kommenttiin tai kysymykseen. Kuuluuko? No nyt kuuluu. Nyt kuuluu, hyvä. No niin, sitten kiitoksia näistä alustuksista, hyvin mielenkiintoisia alustuksia. Minulla on 3 kysymystä. Ensimmäinen on se, että mä näen, että on välttämätöntä kehittää tämä määräenemmistö päätöksentekojärjestelmä, sillä muuten tämä tulee pysähtymään koko tämä EUn kehitys ennen pitkään. Tähän tulee paljon lisää uusia jäseniä joidenkin vuosien kuluessa. Ja näin ollen haluaisin tietää, että mikä on tämä todellinen tilanne määräenemmistökysymyksen eteenpäin viemisessä.
Toinen on sitten, että mitä on tapahtunut sille isolle talouspaketille, onko se nyt siirretty syrjään vai vieläkö se siellä vaanii siellä taustalla ja on vielä jollain tavalla henkitoreissa, onko näin? Ja viimeinen kysymys koskee sitä, että onko havaittavissa, että ei nyt ihan vielä, mutta uskotaanko, että kun tämä Ukrainan sota tässä vaan venyy ja vanuu, niin käykö tässä ennen pitkään niin, että tapahtuu tietyn tyyppistä väsymistä täällä Euroopan puitteissa ja myöskin Yhdysvalloissa. Ja tämä olisi aika vaarallinen kehitys, jos tällaista alkaisi tapahtua. Totta kai tämä Ukrainan ja Moldovan EU-perspektiivi muuttaa tätä tilannetta myönteisempään suuntaan, että ne pysyvät jatkuvasti tapetilla, mutta onko tämmöistä minkäännäköistä väsymistä havaittavissa? Kiitoksia Pertti Salolainen, ja nyt siirrymme sitten muutaman kysymyksen jälkeen takaisin Jari Luodolle ja meidän kommentaattoreille. Tarkistaisin vain, että Jari Luoto on yhä edelleen langoilla, koska hänellä on selkeästi ollut vaikeuksia tämän yhteyden kanssa. Näyttäisi olevan. Ja täällä on sitten näiden Pertti Salolaisten kysymysten lisäksi tullut kysymys Tiina Larvaralta, ja hän kysyy, että missä asioissa Georgia eroaa Ukrainan ja Moldovan kehityksestä siinä määrin, ettei sille ehdotettu ehdokasmaa-aseman myöntämistä. Eli tämä eurooppalainen perspektiivi, eurooppalainen näkymä myönnettiin Georgialle, mutta tämä hakijamaa-asema edelleen odottaa. Muistaakseni komissio on luvannut, että siihen voidaan palata jopa tämän vuoden puitteissa, mutta mitään tarkkoja aikajänteitä ei ole annettu. Ja sitten meillä on myös Heli Santalalta puolustusministeriöstä kysymys erityisesti Jari Luodolle. Hän kysyy, että miten Ukrainan sodan pitkittymiseen keskustelutasolla varauduttiin ja mitä keinoja siihen on ollut esillä, eli juuri ehkä myös liittyen tähän tilanteeseen, jossa on poliittisia vaikutuksia sodan pitkittymisen osalta, mutta myös sitten ihan materiaaliin ja esimerkiksi EU-vastatoimiin pakotepolitiikkaan mukaan lukien liittyviä toimia. Ja nyt antaisin puheenvuoron takaisin alivaltiosihteeri Luodon. Joo, kiitoksia. Mä pidän tämän kameran pois päältä, koska minusta tuntuu, että tämä yhteys pysyy vähän helpommin, kun on vain tämä mikrofoni tässä iPadissa. Tuossa ensinnäkin nousi jo aikaisemmin esiin tämä kysymys siitä, että taas Heta puhua tästä, että tuleeko heinäkuussa ylimääräistä kokousta. Siellä muutama jäsenvaltio tällaista ajatusta piti esillä, ja niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, niin talousasiat kyllä puhututtivat siellä marginaaleissa ja erinäköisessä kokoonpanossa hyvin paljonkin, mutta tässä vaiheessa oletus on se, että Euroopan neuvoston puheenjohtaja ei kutsu vielä heinäkuussa kokousta koolle. Ehkä tässä on syytä myöskin odottaa ja katsoa, mihin suuntaan energian hinnat ja sitä kautta ehkä inflaatio tässä kehittyy tulevien viikkojen aikana. Syksyllä tämän kysymyksen osalta ollaan varmaan viisaimpia ja silloin tähän epäilemättä sitten tullaan palaamaan. Lyhyesti näihin muihin aloittaen Pertti Salolaisen kysymyksestä. Määräenemmistöpäätöksenteon tekemiseen tai sen lisäämiseen esimerkiksi ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksessä Suomi on suhtautunut jonkin aikaa myönteisesti. Me pidämme tätä tärkeänä askeleena eteenpäin tilanteessa, jossa olemme entistä useammin jääneet ikään kuin yhden jäsenvaltion vangiksi, kun tällä tavoin on kyetty estämään unionin yhteisten kantojen aikaansaaminen ja niiden edustaminen sitten kansainvälisillä foorumeilla. Tämä on ollut erittäin haitallista unionin vaikuttavuuden kannalta. On kuitenkin niin, että sitten meillä on jäsenvaltioita, jotka pitävät puolestaan tätä yksimielisyysvaatimusta erittäin tärkeänä. Ja tästä ei tällä hetkellä yhteistä näkemystä vielä ole löydettävissä. Epäilemättä keskustelu, joka tullaan tässä lähiaikoina varmasti käymään, kun katsotaan niitä mahdollisuuksia, mitä meillä nykyisten perussopimusten puitteissa on päätöksenteon tehostamiseen ilman, että perussopimuksia lähdetään muuttamaan.
Pertti Salonen kysyi myöskin isosta talouspaketista, mistään uusista taloudellisista toimista sen jälkeen, kun tuo EU:n elpymispaketti on hyväksytty ja sitä parhaillaan toimeenpannaan. Itse asiassa valtaosa rahoista ei ole vielä edes liikkunut käyttöön, vaan näin tapahtuu vasta parhaillaan. En usko, että monillakaan jäsenvaltioilla, Suomen mukaan lukien, on tällä hetkellä ruokahalua siihen, että ryhdyttäisiin mitään uusia toimia tekemään. Syytä on tietysti pitää silmät auki tämän tulevan talouskehityksen varalta. Katseet kohdistuvat ennen kaikkea esimerkiksi Italiaan, jossa pankkisektorin vaikeudet saattaisivat sitten kohonneiden korkojen johdosta niin saada aikaan ketjureaktio, joka heijastuisi laajemmaltikin Euroopan talouteen, kehityskulku, jonka tietysti toivotaan vältettävän, mutta tällä hetkellähän kellään ei ole oikein hyvää selkeää näkymää siihen, minkälainen kestävyys esimerkiksi Italian pankkisektorilla on, kun tässä on eletty poikkeuksellista aikaa ja on annettu poikkeuksellisia joustoja jäsenvaltioille käyttöön. Nyt on selvää, että tällainen tilanne jatkuu pidempään kuin mitä alun perin pandemiasta toipumisen alkaessa oletettiin, ja näin myös komissio on selkeästi indikoinut. Komissio tuo sitten varmasti loppuvuodesta omia esityksiään pöytään siitä, miten esimerkiksi vakaus- ja kasvusopimuksen osalta tulisi jatkossa edetä. Sitten oli kysymyksiä tästä Ukrainan sodan venymisestä, sen vaikutuksesta, ja tämäkin huoli on varmasti todellinen. On selvää, että oloissa, jossa konflikti Ukrainassa pitkittyy ja taloushuolet hiipivät päällimmäiseksi monien kansalaisten mielessä, kun ne näkyvät aivan konkreettisella tavalla kukkaroissa, niin tällainen sotaväsymys Euroopassa, siellä missä eletään kuitenkin turvassa näiltä sodan kauheuksilta, niin se väistämättä saattaa syödä kannatusta niille toimille, niille uhrauksille, joita tämän sodan yhteydessä meiltä kaikilta vaaditaan, jotta Ukrainaa voidaan tukea, jotta voidaan huolehtia siitä, että Venäjä ei tätä sotaa voita. Ja tähän muun muassa meidän pääministerimme tuolla puheenvuorossaan kiinnittänyt huomiota, että tällaista sotaväsymystä ei saa meille tulla ennen kuin tämän konfliktin lopputulos on sillä tavoin selvä, että sitä voidaan pitää Ukrainalle voitollisena. Tähän kysymykseen varmasti palataan kaikissa tulevissa Eurooppa-neuvostossa. Itse näkisin niin, että tässä on tärkeää jatkaa Ukrainan tukemista kaikin tavoin, myöskin sotilaallisesti, ja samaan aikaan tiukentaa edelleen Venäjää vastaan kohdistettavia talouspakotteita, pienentää mahdollisesti arvoisat kutsuvieraat ja se vientitulojen virta, jonka avulla Venäjä tätä sodankäyntiä osaltaan rahoittaa. Arvantiina kysyi Georgialle kohdistuvista vaatimuksista. Lista on pitkä. Siellä on hyvin paljon, voisi sanoa, sisäpoliittista vastakkainasettelua. Siellä kaikki valtiolliset instituutiot eivät toimi poliittisesti riippumattomasti. Oikeuslaitos tulisi uudistaa. Sen uudistamisessa ei ole edetty sen strategian mukaisesti, joka siellä on ollut tähän mennessä käytössä. Korruptiontorjuntavirasto ei ole täysin riippumaton. Mediaympäristö ei ole myöskään riippumaton. Ja tätä luetteloa voisi jatkaa valitettavan pitkään. Meille oli selvää, kun olimme tutustuneet tuohon komission lausuntoon ja kun olemme keskustelleet omien asiantuntijoidemme kanssa, että Georgia ei valitettavasti ole vielä siinä kunnossa, että sille voitaisiin samanlainen hakijamaa-status tässä vaiheessa antaa kuin Ukrainalle ja Moldovalle. Kiitoksia.
Kiitokset Jari Luoto, ja nyt kysyisin, onko Heta Hassisella tai Tyyne Karjalaisella, haluatteko vastata näihin kysymyksiin joiltakin osin? Olkaa hyvä vaan, aloitetaan vaikka Heta Hassisesta. Yes, kiitos erinomaisista kysymyksistä, ja Jari tuossa vastasikin varsin kattavasti kaikkeen. Ehkä nopeasti jatkaisin tästä Georgiasta. Georgian presidentti Salome Zurabishvili hän silloin tämän päätöksen jälkeen niin kyllä vakuutteli, että tulevien kuukausien aikana he aikovat tehdä hurjasti töitä, että pääsisivät siihen pisteeseen, että se ehdokasstatus voitaisiin heillekin myöntää, mutta totta on juuri se, että siellä on aika pitkä lista niitä poliittisiin järjestelmään, valtiollisten instituutioiden tilaan liittyviä uudistuksia, joita Georgiassa ei vielä ollut siinä pisteessä, mikä sitten esimerkiksi Moldovassa, Ukrainassa oli, niin tämä oli se erottava tekijä ymmärtääkseni siinä. Tämä määräenemmistökysymys on tosi mielenkiintoinen ja on jännittävää nähdä, että mihin siinä tulevina aikoina päädytään, koska nykyistenkin perussopimusten puitteissahan voidaan siirtyä tietyissä osin niin näihin määräenemmistöpäätöksiin, mutta se, että niihin voidaan siirtyä, niin se vaatii ensin jäsenmaiden yksimielisyyttä. Ja tämä yksimielisyyden saavuttaminen voi tietysti olla vähän kiven alla, koska miksi sitten joku jäsenmaa, joka kokee, että on hyvä poliittinen pelikortti, niin miksi siitä sitten luopuisi. Se, että sitten mennäänkö avaamaan perussopimuksia ja sitä kautta muuttamaan tätä, niin sehän on pidemmän tien takana, ja siihen Suomi ja joukko muita jäsenmaita ei ole kovin innoissaan suhtautunut, että perussopimuksia ryhdyttäisiin avaamaan. Mutta ehkä sitten siinä pitää punnita jossain vaiheessa sitä, että kuinka paljon niitä määräenemmistöpäätöksiä tarvitaan sen eteen, että EU:lla voidaan kehittää, ja onko se perussopimusten avaaminen sitten kuitenkin se tie, mikä pitää käydä, että siihen tilanteeseen päästään, että EU olisi vähän toimivampi päätöksentekokoneisto. Toisaalta tämä keväthän on nyt osoittanut sen, että kyllä niihin yksimielisyyttä vaativiin päätöksiin ollaan päästy huomattavankin niin kuin nopeasti, mutta tulevaisuus näyttää, onko tämä vain poikkeus vai onko tämä tällainen uuden yhtenäisyyden alku ollut. Mutta ehkä se joudutaan just tulevina aikoina keskustelussa punnitsemaan, että onko se perussopimusten avaaminen kuitenkin niin sen arvoista, että sitten päästäisiin siihen määräenemmistöpäätöksiin laajemmissa määrin, koska silloinhan, jos niitä perussopimuksia avataan suuremmin, niin sitten voidaan ehkä sitten neuvotella näiden maiden kanssa, joille se määräenemmistöpäätösten lisääminen ei ole niin kuin mieluinen asia. Ja tämä väsyminen tähän sotaan, niin tämä on erinomainen kysymys ja ihan selkeä riski, että tässä ajan vieriessä ja sodan pitkittyessä niin se tulee vastaan. Kiitos. Kiitos paljon Heta Hassinen ja sitten Tyyne Karjalainen. Kiitos. Kiitos. Voin ihan lyhyesti vielä jatkaa tuosta Georgiasta, että Georgian erilaisesta asemasta, täällä tässä oli jatkokysymystä, eikö näitä samoja ongelmia ole myös Ukrainassa ja Moldovassa, niin ehdottomasti näin, mutta ymmärtääkseni siihen vaikuttaa myös tämmöinen suhteellinen kehitys, että siinä missä Ukraina ja Moldovan on nähty kuitenkin tätä Kööpenhamina-kriteeristöäkin vasten liikkua nyt parempaan suuntaan, niin Georgiassa on menty taaksepäin, joka sitä indikoi huonoa tietysti jatkon kannalta. Sitten tästä tilanteen venymisestä tietysti se, että kun nämä talouspakotteet ja vastapakotteet vaikuttavat eri tavalla eri EU-jäsenmaihin, se varmasti tulee vähentämään yhtenäisyyttä ja lisäämään väsymystä voimakkaisiin vastatoimiin EU-maissa. Sitten toisaalta se Ukrainan valtion sisäiset haasteet, kuten vaikka korruptio, voi johtaa väärinkäyttötapauksiin saadun avun kohdalla, mikä tietysti voi sitten entisestään laskea halukkuutta tukea Ukrainaa. Toisaalta sitten se, että nyt on saavutettu jonkinlainen konsensus ja yksimielisyys siitä, että näitä aseapua voidaan antaa kollektiivisiin puolustukseen vedoten vaikka, niin ehkä siihen sitten pääsevät hitaammatkin jäsenmaat ja muut kumppanit mukaan. Mutta vielä viimeisenä haluaisin sitten nostaa esiin sen riskin, mitä useat Ukrainan tilannetta pitkään seuranneet tutkijat ovat korostaneet, että kun tämä sotatila venyy, niin pitää välttää sitä tilannetta, mikä sitten 2014-2015 Krimin laittoman liittämisen ja Itä-Ukrainan sodan kohdalla syntyi, jossa Ukraina sitten jossain määrin painostettiin sille epäedulliseen rauhansopimukseen. Ja se nähdään riskinä tässäkin tilanteessa, jossa sodan päättyminen on tietysti kaikkien toiveena, mutta siinä pitäisi kuitenkin sitten lähteä Ukrainan kannalta edullisista raameista.
ja sen toimijan, joka sitten mahdollisesti jotain sopimusta fasilitoi, niin pitäisi sitten tuntea myös Ukrainan valtion sisäiset haavoittuvuudet, kuten vaikkapa se, että jostain alueelta päästään vaikuttamaan Ukrainan ulkopolitiikkaan, joka sitten voi taas muodostua ongelmaksi EU-polun kannalta. Eli tämmöisiä sensitiivisyyksiä siihen liittyy, jos tähän väsymykseen sitten reagoidaan rauhan prosessia pakottamalla. Kiitoksia Tiina Karjalainen, ja nyt mainostaisin edelleen meidän yleisölle, että tuolla keskustelupalstalla on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Meillä on vielä hyvin tässä aikaa, vajaat puoli tuntia käydä keskustelua tästä kokouksesta, sen päätöksistä ja ehkä myös laajemmin EUn kehityssuunnista ja tämän kokouksen vaikutuksista siihen. Mutta meillä on yksi kysymys jo täällä yleisöltä tullut, ja se vähän sivuaa oikeastaan niitä teemoja, joita tuossa käsiteltiin aiemminkin jo, mutta tässä kysytään pakotepolitiikasta. Oli keskustelua Venäjälle asetettujen talouspakotteiden toimimattomuudesta ja toimivuudesta. Ja ehkä moderaattoriominaisuudessa sitoisin tämän kysymyksen myös ehkä siihen laajempaan ulko- ja turvallisuuspoliittiseen keskusteluun, jota nyt on käyty EU-maiden puitteissa, mutta ehkä vähän laajemminkin siitä, että onko unionin sisällä mahdollisesti eriäviä näkemyksiä siitä, miten Venäjän aggressiivinen toiminta padotaan, ja tällä nyt viittaan sitten esimerkiksi Saksan Zeitenwendeen ja sen toimenpanoon, ehkä sen toimenpanon hitauteen, josta on keskusteltu, eli kysymys on tästä historiallisesta murroksesta, joka Saksassa on käynnissä liittyen maan asemoitumiseen Euroopan turvallisuuteen, ja myös sitten siihen, että Ranskan presidentin on nähty joissakin kommenteissaan sitten rakentavan tällaista hieman ymmärtävämpää polkua Venäjän toiminnan suhteen, kun sitten taas esimerkiksi keskisen Itä-Euroopan maissa on hyvin yksioikoisesti nähty, että Venäjän tulee tämä sota hävitä, jotta Venäjä ei sitten muodostu uhkaksi muille naapurimaille. Mutta keskustelu on ainakin meidän tutkijoiden keskuudessa käynyt aika vilkkaana, ja ehkä tässä on hieman myös sitten tällaista kenties jonkinnäköistä näköalaa harhaakin mahdollista havaita, koska tietenkin turvallisuuspolitiikan tutkijat hyvin nopeasti tarttuvat näihin trendeihin, ja olisi kiva kuulla myös sitten Jari Luodolta ja meidän arvoisilta kommentaattoreilta, näkyykö tämä keskustelu mahdollisesti tuolla kokouksessa jotenkin, ja heijastuiko se siihen, vai onko tässä ollut tilanne, että on käyty niin sanotusti vähän kovilla kierroksilla myös tämän sodan takia sitten näissä asiantuntijakeskusteluissa. Ja sitten toinen kysymys, jonka ehkä vielä tässä sivuttiin näitä perussopimusten avaamiskäytäntöjä ja mahdollisuutta jo hyvin monesta näkökulmasta, mutta ehkä sellainen kysymys vielä, että nousiko se esiin varsinaisesti tämän laajentumispäätöksenteon yhteydessä, koska mä itse muistelin, että silloin kun unioni päätti tästä suuresta itälaajentumisesta, niin oikeastaan oli kaksi hyvin merkittävääkin perussopimusten uudistusprosessia. Ensiksi oli Nizzan perussopimusten uudistus, ja myös sitten perustuslaillinen sopimus osittain kytkettiin myös tähän isoon itälaajentumiseen. Ja oikeastaan silloin oli hyvin keskeistä se, että unioni muuttuu hyvinkin perustavaa laatua olevalla tavalla, jotta voidaan sitten tämä suuri itälaajentuminen viedä eteenpäin, ja että päätöksenteko sitten myös säilyy unionissa. Ja nyt kun on olemassa Länsi-Balkanin laajentumisprosessi käynnissä, ja nyt sitten kolmelle maalle on luvattu tämä eurooppalainen perspektiivi, ja vaikka puhutaan aika pitkästä ajanjaksosta ennen kuin välttämättä sitten varsinkaan näiden uusimpien kandidaattien suhteen nähdään tätä jäsenyyttä, niin tämä kysymys on varsin oleellinen, että onko kuitenkin sitten perussopimusten uudistaminen jossain vaiheessa nousemassa agendalle. Ja me tiedetään, että Suomi on tosiaan mukana tässä 12-13 maan ryhmässä, joka on toppuutellut hieman nyt sitten Euroopan parlamentin ja myös sitten joidenkin suurempien jäsenmaiden tällaista vihreää valoa perussopimusuudistuksille ja konventin koolle kutsumiselle, niin mä kysyisin Jari Luodolta, että missä määrin Suomessa on nyt sitten
pohdittu tätä mahdollisuutta, että perussopimusten avaaminen saattaa sitten edessä olla ja mitkä ovat sitten mahdollisesti ne Suomen keskeiset tavoitteet tässä prosessissa. Mutta nyt antaisin puheenvuoron takaisin Jari Luodolle ja sen jälkeen meidän kommentaattoreille ja vielä kerran mainostaisin meidän yleisölle, että täällä keskustelupalstalla voitte esittää kysymyksiä. Jari Luoto, olkaa hyvä. Niin, keskustelua tästä sodasta Ukrainassa käydään tiiviisti tuolla johtajien pöydässä. Suomen kanta näissä keskustelussa on selvä. Venäjän on hävittävä tämä sota, Ukraina on voitettava. Tällä tavoin tätä tukea Ukrainalle perustellaan ja sitä tullaan jatkamaan. Ja mitä tulee pakotteisiin, niin ne ovat yksi järeimpiä keinoja, mitä EU voi rauhanomaisesti käyttää ulko- ja turvallisuuspolitiikassaan. Ja niitä halutaan käyttää osoituksena siitä, että on jo 6 erittäin kattavaa pakotepakettia tehty ja valmiutta on indikoitu myöskin pakotteiden tiukentamiseen, kunhan ollaan tilanteessa, jossa pakotteiden laajentaminen ei vahingoita Euroopan unionia enemmän kuin mitä se vahingoittaa Venäjää. Tiedetään, että tämä energiakysymys on keskeinen, eikä olisi varmaan kenenkään edun mukaista, että eurooppalaiset kodit kylmenisivät, tehtaat pysähtyisivät ja sitten jäätäisiin ihmettelemään, odottamaan, että kuinka hyvin tämä kansalaisten tuki Ukrainalle säilyy. Ei varmaan olisi kovin viisasta ja realistista politiikkaa. Kyllä tämä pitää taiten hoitaa. Saksan liittokansleri on selvästi indikoinut sen aikataulun, jolla Saksa pääsee irti riippuvuudesta Venäjältä tuodusta fossiilienergiasta. Öljyn osalta tämän vuoden loppuun mennessä, kaasun osalta puhutaan vuoden 2023 lopusta. Ne eivät sitten ole loppupeleissä kovin pitkiä aikavälejä, jos mietitään sitä, mitä näillä pakotteilla tavoitellaan. Se on Venäjän heikentäminen niin, ettei se kykene jatkamaan tätä sotaa, eikä se kykene uusiin sotiin tästä pitkään tulevaisuudessa. Se, mitä välittömästi voidaan Ukrainan osaksi tehdä, se tapahtuu tällä muulla materiaalisella, taloudellisella avustamisella ja aseavun antamisella. Laajentumisen osalta todellakin näin, kun itälaajentuminen tapahtui, se oli merkittävä laajentuminen. Nähtiin tarpeelliseksi tehostaa unionin päätöksentekoa, avattiin perussopimukset ja näitä prosesseja tässä on ollut käynnissä muutamaan otteeseen meidänkin jäsenyysaikana. Nyt kuitenkin pitää katsoa, mitä riskejä sisältyisi siihen, että tällainen konventti juuri nyt käynnistettäisiin. En usko, että se saisi tässä maailmanpoliittisessa ja taloudellisessa tilanteessa kovinkaan paljon ymmärrystä kansalaisilta, että johtajat ilmoittaisivat, että nyt me ryhdymme neuvottelemaan unionin perussopimuksia uusiksi. Tässä on paljon tärkeämpiä, kivuliaimpia haasteita edessä, joihin meidän on syytä uhrata kaikki se energia, mikä päätöksentekijöillä on käytettävissä. Itse katsoisin myöskin näin, että jos tarkastellaan nyt tähän mennessä pöydälle tuotuja esityksiä perussopimusten muuttamiseksi, niin kyllä ne konkreettisimmin näyttäisivät olevan sellaisia, jotka tarkoittavat tämänhetkisen vallankäytön tasapainon merkittävää muuttamista Euroopan parlamentin hyväksi. Enkä ole laisinkaan varma, että suurimmassa osassa EU-jäsenvaltioita, jos missään, olisi kansalaisten tuki nimenomaan tähän suuntaan meneville muutoksille. Ja mitä siellä olisi sitten sellaista, jota Suomen kaltaiset valtiot haluaisivat, en usko, että kovinkaan paljon sellaista olisi löydettävissä, jossa voisimme odottaa, että enemmistö muista jäsenvaltioista on sitten meidän kannallamme näissä kysymyksissä. Eli olen varma, että jossain vaiheessa olemme näiden kysymysten edessä, mutta tällä hetkellä en näe edes laajentumisen varautumisen perusteella
syytä siihen, että näitä perussopimusmuutoksia ryhdyttäisiin neuvottelemaan. Kiitos paljon Jari Luoto ja nyt Heta Hassinen, Tyyne Karjalainen, jos teillä on näkemyksiä tai vastauksia myös näihin teemoihin, olkaa hyvä. Joo, tärkeitä teemoja ilman muuta. Tästä pakotteiden toimivuudesta tai toimimattomuudesta, niin tämä on erinomainen kysymys ja ehkä tässäkin vielä niin kuin pitää sitten katsoa muutamia kuukausia vielä eteenpäin, että ennen kuin tehdään sitä lopullista tuomiota, miten tämän kevään pakotteet oikeasti ovat toimineet, niin sehän on ollut ne siirtymäaikojakin ennen kuin kaikki on todella käynnissä, mutta se on ihan perusteltu kritiikki, että onko nämä ollut niin kuin tarpeeksi nopeita ja voimakkaita, mutta pitää muistaa, että nämä 6 pakettia, mitkä on tehty, niin ne on erittäin laajoja pakotepaketteja ja toivottavasti ne nyt sitten saadaan täysimääräisesti voimaan ja toimimaan ja sillä on se haluttu vaikutus Venäjän kykyyn toimia. Tästähän myös niin kuin mediassa on ollut paljon juuri keskustelua siitä, että kuka Euroopan maista tai mikä Euroopan maista voisi tehdä enemmän, tai pitäisikö Saksan esimerkiksi olla suuremmassa roolissa tehdä niin kuin enemmän tämän asian eteen, että saataisiin oikeasti vaikutusta Venäjälle. Mulla ei tähän ehkä ole hyvä vastausta itselläni, mutta nämä on mielenkiintoisia keskusteluja, ja kyllähän tässä niin kuin on eroavaisuutta, ja esimerkiksi Unkarikin EU-maa, niin Unkarissahan ihan selkeästi Orban puhuu kotiyleisölle yhtä tarinaa ja sitten täällä Brysselissä vieraillessaan niin toista tarinaa. Ja mielenkiintoinen kysymys pakotteiden ja näiden keinojen suhteen on myös se, että nyt kun on kevään aikana paiskottu nämä 5 isoa laajaa pakettia kasaan, niin vaikka sitä tahtoa sanotaan, että on vielä sitten tarvittaessa tehdä lisää, niin sehän menee vain yhä vaikeammaksi ja vaikeammaksi löytää sitten ne yhteiset tarpeeksi laajat, tarpeeksi isot keinot, millä voidaan puuttua Venäjän tekemisiin. Toki just tämä energian suhteen, niin se, että pyritään etsimään vaihtoehtoisia kaasun toimittajia ja muuta, niin on kuullut sitäkin analyysiä, että ehkä sitten se tarpeeksi nopea siirtymä pois siitä venäläisen fossiilienergian käytöstä jo käytännössä sitten tuo sen vaikutuksen, että esimerkiksi kaasupakotteita ei välttämättä tarvita, jos sitten EU-maat tarpeeksi nopeasti kääntyvät muiden toimittajien puoleen, mutta toki sekään ei ole aivan yksinkertaista, kun se olemassa oleva infrastruktuuri niin luo tietyt rajoitteet ja siinä on moni EU-maa aika riippuvainen sitä juuri Venäjältä tulevasta kaasusta. Ja saattaa tietysti olla, että se Venäjä pistää kaasuhanoja vielä lisää kiinni, niin sittenhän se kaasupakote tavallaan vaikutus meni sitten siinä. Mutta ehkä tästä annan sitten Tyynelle jatkoa. Kiitos. Kiitos. Voin jatkaa lyhyesti sopivista tai siitä, kuinka padotaan Venäjän aggressiivista politiikkaa. Tietysti siinä on niin kuin muodostunut yhteisymmärrys siitä, että ei keskitytä eskalaation välttämiseen siellä, missä on reagoitava voimakkaasti, koska on huomattu, että se taktiikka ei ole toiminut Krimin tapahtumien ja Itä-Ukrainan konfliktin jälkeen, eikä myöskään se eskalaation välttäminen estänyt tätä Venäjän hyökkäyssotaa. Ja sitten taas toisaalta se aggressiivisen politiikan patoaminen on keskittynyt nimenomaan taloudellisiin keinoihin, eli niihin, jotka nimenomaan ovat EUlla käytössä, joka tietysti on sillä tavalla korostanut EUn käytössä olevien ulkopoliittisten välineiden toimivuutta. Sitten, että miten ne tästä eteenpäin onnistutaan pitämään voimassa. Olemassa olevat pakotteet liittyy tietysti juuri siihen niiden eriäviin vaikutuksiin eri jäsenmaissa. Ja sitten toisaalta siihen, että niiden vaikutuksista Venäjän toimintakyky on kuitenkin jossain määrin vaikea saada selkoa. Että tietysti se rapauttava vaikutus Venäjän toimintakykyyn tulee jossain määrin keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä. Ja sitten taas se toivottu vaikutus, että julkinen näkemys kääntyisi sotaa vastaan tai vaikutusvaltaiset poliittiset henkilöt kääntyisivät sotaa vastaan, niin siitä on ollut vaikea saada tietoa, vaikka jotain indikaatioita on saatu, niin sitten kuitenkin se Putinin vankkumaton kannatus on varmaan tullut jossain määrin yllätyksenä. Sitten ehkä vielä laajentumiskysymyksestä tästä eteenpäin ja siitä, minkälaisia muutoksia EU-politiikassa tarvitaan. Nostaisin sen turvallisuusyhteistyön vielä esillä. Eli
koska se on kuitenkin tällä hetkellä EUn sisäisessä EU-jäsenmaiden keskeneisessä yhteistyössä keskeinen kysymys, kuinka kehitetään eurooppalaisittain itsenäistä ulko- ja turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa, niin kyllä tämän tiivistyvän ja entistä joustavamman yhteistyön olisi syytä heijastua sitten myös tänne naapuruuspolitiikan ja laajentumispolitiikan puitteissa tehtävään yhteistyöhön niin, että turvallisuus- ja puolustuskysymykset myös olisivat enemmän esillä näissä tulevissa yhteistyön muodoissa, erityisesti tietysti Ukrainan ja Moldovan kanssa, joihin kohdistuu erityistä ulko- ja turvallisuus- ja puolustuspoliittista herkkyyttä. Kiitoksia Tyynä Karjalainen näistä arvioista, ja nyt meillä on tullut vielä yksi kysymys tuolta keskustelupastan kautta, eli Sakari Vuorensola kysyi, että puhuttiinko kokouksessa Liettuan tukemisesta Venäjän uhattua sitä Kaliningradin maayhteyskysymyksessä. Tämä kysymys liittyy tuohon viime viikon kehityskulkuihin, jossa Liettua on ryhtynyt toimeenpanemaan EU-pakotepolitiikkaa, ja se estää sitten joidenkin tuotteiden kuljettamisen Liettuan kautta Kaliningradiin. Mutta tämä kysymys varmasti erityisesti alivaltiosihteeri Luodolle. Ja sitten ehkä vielä moderaattorina nostaisin tässä loppuun esiin ja haluaisin kysyä myös teidän näkemystä tämän ruokakriisin merkittävyydestä. Nyt on tosiaan käynyt selväksi jo se, että sen ratkaiseminen on hyvin hankalaa siten, että viljakuormia saataisiin Ukrainasta hyvinkin nopeasti ainakin liikkeelle hyvin laaja-alaisesti, mutta sitä kautta on myös sitten aika selvää se, että tämä kriisi tulee globaalilla tasolla kiihtymään, ja kysyisinkin, että käytiinkö keskustelua tässä kokouksessa juuri siitä, että miten EU voi mahdollisesti sitten tähän globaaliin ruokakriisiin vaikuttaa muilla tavoin kuin sitten tätä Ukrainan kysymystä ratkaisemalla, ja ehkä kommentaattoreille sitten myös sama teema, että kuinka merkittävä tilanne tämä on ja onko EU myös sitten ehkä onnistunut tässä strategisessa viestinnässä siitä, että mistä tämä ruokakriisi itse asiassa johtuu. Onko se Venäjän sotatoimet vai mahdollisesti sitten EU-pakotepolitiikka. Olemme tällaista kilpailua tämmöisen kahden strategisen viestin parissa huomanneet ainakin kansainvälisissä ympyröissä. Ja nyt on tullut vielä yksi kysymys yleisöltä. Vilja Härkönen kysyy, että olisi mielenkiintoista kuulla ihan lyhyestikin, mitä ihmisoikeuskysymyksiä Suomi korosti kokouksessa. Erityisesti kiinnostaisi EU:n ulkosuhteiden osalta Turkkiin ja Valko-Venäjään liittyvä keskustelu. Ja tämä on nyt sitten tämän tilaisuuden viimeinen yleisökysymys, ja nyt antaisin mahdollisuuden ensiksi alivaltiosihteeri Luodolle ja sen jälkeen sitten Heta Hassiselle ja Tyynä Karjalaiselle vielä vastata ja kommentoida näitä kysymyksiä. Olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Turkin ja Valko-Venäjän osalta voin olla hyvin lyhyt, koska näihin liittyvistä päätelmäkirjauksista ei käytännössä käyty kokouksessa keskustelua. Ne eivät olleet keskustelut sillä tavoin niin ulkosuhdepainotteista. Liettuan presidentti Nausėda nosti esille tämän Kaliningradin kysymyksen sekä tuolla Pohjoismaat, Baltti ja Irlanti pienryhmä kokouksessa ja sitten itse Eurooppa-neuvoston kokouksessa pyytäen yksinkertaisesti solidaarisuutta Liettua kohtaan tässä asiassa ja todeten samalla, että he jatkavat komission kanssa keskustelua siitä, että tulkinta pakoteregiimistä on oikea. Tässä on kyse problematiikasta, joka liittyy siihen, että yhtäältä Venäjältä tulee Liettuan puolelle rajaa sellaisia tuotteita, jotka ovat EU:n pakotelistalla, ja näin muodoin Liettuan viranomaisilla on velvoite huolehtia, että tällaiset tuotteet eivät päädy EU-alueelle. Toisaalta kysymys on siitä, että nämä tuotteet sitten jatkanevat matkansa Kaliningradille, eli kulkevat vain transitissa EUn alueella, mutta tämä on tosiaan enemmänkin oikeudellista juridiikkaa. Toki Venäjän reaktioiden vuoksi tästä nousee varmasti niin kuin tällainen poliittis-taloudellinenkin kysymys, mutta ennen kaikkea asia, joka tässä vaiheessa etenee Liettuan ja komission välillä käytävissä keskusteluissa.
Ruokakriisi on noussut esille, ei pelkästään tässä Eurooppa-neuvostossa, vaan jo aikaisemmissa kokouksissa. Ja tässä varmasti katsotaan kaikkia mahdollisuuksia, mitä EU:lla ja jäsenvaltioilla on tukea esimerkiksi YK-alaisten järjestöjen elintarvikeapun toimittamista sinne, missä sitä tullaan hyvinkin pian tarvitsemaan. Elintarvikemarkkinat ovat globaalit, kansainväliset, että varmasti tässä avustustoiminnassa niin joudutaan turvautumaan hyvin perinteiseen tapaan toimittaa elintarvikkeita sinne, missä niitä tarvitaan, ja tähän tarvitaan tietysti sitten rahaa. Samalla kun pyritään mahdollisimman suuriin volyymeihin tuolla Ukrainassa, koska on tarve paitsi saada vilja markkinoille, myöskin Ukrainan viljavarastot tyhjäksi, jotta sitten emme seuraavankin sadon osalta ole ongelmissa. Mutta niin kuin todettu, niin tähän kysymykseen varmasti palataan. Hyvä huomio siitä, että tämä informaatiotiedotussota tämän Ukrainan sodan ympärillä käy erittäin voimakkaana, ja EU joutuu kyllä terästämään omaa toimintaansa muun muassa Afrikassa ja Latinalaisessa Amerikassa, jotta me tässä saamme oikeaa tietoa perille siitä, mikä on tämän ruokakriisin perimmäinen syy. Kiitoksia Jari Luoto, ja nyt Heta Hassinen ja sitten Tyyne Karjala. Yes, kiitos. Hyviä kysymyksiä ja hyviä huomioita. Tuosta Liettuasta, niin Liettuan presidentti Naussedahan tapasi sitten komission puheenjohtaja von der Leyenin tämän kokouksen yhteydessä, ja ainakin liettualaiselta toimittajakollegalta kun kysyin, niin sitten hän sitä selitti, että ilmeisesti tässä nyt oltiin Liettuankin puolella ihan tyytyväisiä siihen, että komissio nyt tukee Liettua siinä, että saadaan tähän asiaan selvyys, ja lähipäivinä on odotettavissa, että tosiaan saataisiin komissiolta jonkunlaista lisäohjeistusta tai ohjelinjaa, että miten niitä tarkastuksia Venäjältä Kaliningradiin kulkeviin tavaroihin tulee tehdä ja mikä kaikki sitten pysäytetään pakotteiden nimissä ja mikä ei. Jos saa vähän tästä EU-huippukokouksen ulkopuolelle hypätä, niin tämä Baltian maiden tilannehan on tälläkin viikolla esillä sitten tuolla Madridissa NATO-huippukokouksessa, kun NATOltakin odotetaan niin kuin linjauksia tästä itäisen Euroopan niin kuin läsnäolon vahvistamisesta ja muusta, että se Baltian maiden tukeminen on kyllä erittäin ajankohtainen asia ja onhan se Venäjän uhkailu ollut niin kuin kovin kärkästä, mutta saa nähdä lähipäivinä, että miten se tilanne kehittyy. Ei tässä vaiheessa mulla ehkä tämän enempää. Kiitos. Kiitos. Voin vielä lyhyesti jatkaa myös ehkä nyt tämän kokouksen ulkopuolelta. On tietysti juuri niin, että tämä Venäjän versio sodan syistä ja etenemisestä ja seurauksista saa yllättävänkin paljon vastakaikua ja ymmärrystä Euroopan ulkopuolella globaalisti, vaikka Venäjän toimia ei hyväksytä, niitä jossain määrin ymmärretään, ja tähän kokonaisuuteen tämä ruokakriisistäkin viestiminen sitten EUlta sijoittuu, eli ja siinä on haasteita. Sitten taas toisaalta tämä ruokakriisin ratkaiseminen on kyllä myös Venäjän ja Ukrainan intresseissä. Venäjäkään ei halua esiintyä globaalin ruokakriisin aiheuttajana. Ja jos jonkinlaiseen neuvotteluyhteyteen päästään, niin se voisi olla sellainen aihe, josta voitaisiin ensimmäisenä sopia, koska siihen liittyy niin suurta mediahuomiota tai globaalia huomiota ja toisaalta molemminpuolinen intressi. Ja se on tietysti myös EU ja EU-jäsenmaiden intresseissä kiinnittää tähän nimenomaan huomiota, ei vähiten sitten siitä syystä, että mikäli ruokakriisi Euroopan lähialueella syntyy tai pahenee, niin sitten siitä seuraa maahanmuuttopainetta Eurooppaan välittömästi, eli siihen liittyy kyllä hyvin monesta suunnasta sensitiivisyyksiä. Kiitoksia myös Tyyne Karjalainen näistä arvioista, ja nyt kello on sillä mallilla, että meidän täytyy tämä tilaisuus sulkea. Pahoittelen, yksi kysymys jäi käsittelemättä, mutta se tuli niin viime pinkaan, että sitä emme enää ehdi ottamaan tähän mukaan. Lämmin kiitos alivartiosihteeri Luodolle tästä läsnäolosta ja arvioista, kommenteistasi. Tiedän, että aikataulusi on hyvin kiireinen. Tiedän myös, että Heta Hassisen katse on jo kääntynyt kohti Madridia ja Naton huippukokousta, ja
ja Tyyne Karjalainen, vaikka olet vielä töissä, niin tiedät, että sinulla onkin monta asiaa listalla ennen kuin loma-aika koittaa, joten iso kiitos siitä, että heti näin juhannuksen jälkeisenä maanantaina olitte mukana tässä keskustelussa. Minusta alustukset ovat olleet erinomaisia ja olemme myös saaneet hyvän käsityksen siitä, ehkä päässeet hieman pintaa syvemmälle tai kulissien taakse siitä, mistä tuolla juhannuksen Euroopan neuvoston kokouksessa keskusteltiin. Me jatkamme Ulkopoliittisessa instituutissa yhteistyökumppanimme Eurooppalainen Suomi ry:n kanssa näiden jälkilöylyjen järjestämistä. Perinteisesti on järjestetty joulun jälkilöylyt ja sitten nämä juhannuksen jälkilöylyt. Sen verran ensi vuodesta tiedoksi, että jos olen oikein ymmärtänyt, niin EU-puheenjohtajamaa Ruotsi on saanut neuvoteltua siten, että tuo ensi kesäkuun EUn Eurooppa-neuvoston kokous ei ajoitu juhannusviikonloppuun, joten ei ole kysymyksessä sitten ensi kesänä ainakaan juhannusjälkilöylyt, vaan ehkä ihan normaali viikonloppu. Mutta näihin sanoihin, näihin tunnelmiin lämmin kiitos myös yleisölle, joita on ollut runsaasti paikalla, ja toivotan kaikille oikein hyvää keskikesän helteen jatkoa. Paljon kiitoksia. Hyvää kesän jatkoa. Kiitos paljon. Hei hei. Kiitos.